Joo, ja tervetuloa uuteen videoon. Tänään starttaisi yhteensaku, senpä takia ajattelin puhua jatkopinnosta tästä mun alasta, joka nyt ei ole niin kauhean tunnettu ja tämmönen yleinen ala, mutta kuitenkin. Eli toivotan nyt ekaksi kaikille onnea yhteensakuun, toivottavasti pääsette sinne minne haluattekin. Muistakaa, että te itse rakennetaan teidän tulevaisuutta tänne, ei kukaan muu, joten hakekaa sinne minne haluatte, kukaan ei kiele teitä yrittävästi pyrkii kohti unelmianne. Esimerkiksi mä tein niin, että koska mä olisin media-alalle, niin hain ykkösenä Nakkilaan, toisena Forssaan. Mä ajattelin, että jos onni ei lykästä, niin pistän pari varmempaa, eli kolmantena viihtipitään partiolukio, koska parte on mun hakuksi harrastus ja mä ajattelin, että jos koulu käy, niin miksei se voisi olla hauskaakin. Nelonen oli Pomarko-lukio, joka oli vaan semmonen niin varma nakki, että jos ei mihinkään muualle, niin sitten ainakin on joku paikka, mihin me opiskelemme. Joten te, jotka olette hakemassa tai olette jo hakenut, niin muokkaakaa hakemusta niin, että ensimmäinen paikka on todellakin semmoinen, että te ihan oikeasti haluatte sinne ja niin kuin se voi vaikka palata teidän unelmaa, mutta se on oikeasti semmoinen, mihin te haluatte ja yrittää. Et kukaan ei kiele teitä yrittämästä. Mä voin koittaa vähän myöhemmin, kun olette tästä elokuvaa TV-alas, mitä mä opiskelen, mutta ehkä parempi kertoa tää mun tarina tähän alkuun, joka oli vähän tämmönen mielenkiintoisempi. Tuurin kauppaa, että mä päädyin tonne kouluun, koska... No... Kaikki alkoi vuonna 2015, kun mä pyydettiin mukaan Risto Räppäjä Yöhaukan kuvauksiin. Toi näytteli assistentiksi. Se oli todella niinku hienoa, koska mä halusin todellakin päästä niinku leffaan mukaan. Mä oon tykännyt videoiden tekemisestä enemmänkin, mutta sit kun pääsi leffaan mukaan, niin mä olin ihan innoissani. Ja mä odotin sitä päivää, kun kuuta nousevaa ja... Se koitti. Hienoa pääs näkemään vähän sinne kulissien taa jo silloin niin kuin pääs näkemään silleen, miten pitkään leffaa tehdään. Ja se oli niin pieni pala, että mä olin vain yhden päivän siellä näyttelijänä. Mutta silti mä niin kuin, oikeastaan enemmän mä kiinnitin huomioon niin kuin kameroihin ja kaikki tämmöisiä juttuja, mitä siellä oli. Kun siihen varsinaiseen niin kuin, työhön, mitä mä tein siellä. Toisin sanoen, että taputtelin käsiä yhteen musiikin tahtiin. Mä voin ehkä pistää tähän johonkin ruudulle pienen pätkän pyörimään sitä, mitä me tehtiin siellä, mutta kuitenkin. No, siellä me oltiin ja päivä oli pulkassa ja mä odottelin kyytiä takas kotio. Ja siinä mulla oli hyvä aikaa, mä odottelin siellä semmosen runsaan tunnin antapoin aikaa ja sellaisin vähän sellainen niin kuin mitä kaikkea sieltä löytyy ja kun mä odottelin siinä aulassa ja mä näin siellä semmosen pylvään, missä oli semmosia tämmösiä lomakkeita. Ja mä aloin lukemaan sit ihan aikani kuluksi niitä, että miten ne lomakkeet on. Ja no ne oli noita, että siinä oli Kelan matkatukia toisen asteen opiskelijoille. Ja mä olin silleen, että okei, että jos tää on studio, ja miksi siellä on tämmösiä? Sit mä aloin katsoa enemmän, siellä oli kaikki Kelan tukia toisen asteen opiskelijoille. Ja mä olin silleen, että okei, että mikä tää juttu, että onks tää joku koulu jossakin? Sitten mä aloin hakea enemmän ja enemmän tietoa ja löysin, että joo, että Viljilässä on todellakin Sataidun yksi toimipiste ja siellä pystyy opiskelemaan elokuvaa TV-alaa. Mä olin ihan niin kuin sinne, että wow, että tämmönen paikka on olemassa, että tonne mä todellakin hauan. No, se oli sitten semmonen eräänlainen päätös, että okei, sinne mä menen, oli miten oli. Koitti 9 luokkaa ja mä sain kuulla, että hakukriteerit muuttuu. Ennen Nakkilaan haettiin pääsykokeilla ja mä mietin, että okei, mulla on tiettyjä vahvuuksia. Mä voisin päästä niin kuin pääsykokeessa sinne ja kun mulla ei ole kauhean korkea keskiarvo, mutta et pääsykokeilla, että mulla on mahdollisuus päästä sinne. No pari opettajaa yritti puhua mua sitten jo lukionkin jo välillä ja no sitten mun opo tuli kertomaan, että hei joo, että ensi vuonna siis silloin, niin et sinne haetaan pelkän keskiarvon perusteella. Mä olin siinä. Kiva, että eipäs taidakaan mennä sinne. Mä ajattelin, että mä kuitenkin pyrin sinne, ja mun keskiarvo oli vähän päälle 8, ja mä ajattelin, että okei, ehkä mä pääsen sinne. Ja yhteensaku tuli, ja mä täytin kaavakkeet. Sitten siellä näkyy silleen, että Nakkilaa toimipaikka, ja sitten siinä on hakenut. Oli siellä noin 50 henkeä, mä sinne.
No niin, 50 henkeä. Mitkä säänsit on, että mulla olisi sen verran korkea keskiarvo, että kun siinä valittiin 12 ihmistä? Muistaakseni, en muista edes millä luokkaa, mutta joku 12 taisi olla se määrä, 12-13, mitä pääsi sisään ja no, ei siinä mitään. Siinä sitten jännittelin ja toivon parasta ja mä menin sitten kesäduuniin kunnalle, istuin semmoisessa pienessä toimistossa päivittelemässä nettisivuja ja oli kahvitauko. Mä katsoin mun sähköpostia, kun ei ole tullut mitään viestiä, että on se päivä, että pitäisi tulla oppilaitoksista ne niin kuin ilmoitukset on päässyt sinne ja mä päivittelen sähköpostia ja mitään ei näy. Ja mä sanoin, no niin, en mä tainnut sitten päästä mihinkään. Sitten tuo, mä tulin himaa jo ja välillä ja sitten mä menin opintopolkuun ja näin sieltä sitten, että siellä näkyy ne tulokset. Mä olin silleen, että hetkone, että, niin kuin, että yksi paikka, niin kuin, että on niin kuin yhteen paikkaan päässyt. Sitten mä olen katsoin, mikä. Nyt pääsin nakkilomaan sinne silleen, jei, ja kaikki mä pompin täällä ympäri taloa ja olin aivan intopiukas siitä, että mä pääsin nakkilaan opiskelemaan. No, kesä meni ja opinnot alkoi ja päivääkään en ole katunut sitä, että nakkilaan olen hakenut ja päässyt sisälle, koska se on aivan paras koulu. Siis ei voi olla parempaa koulua. Tai no, mistä minä tiedän, mulle paras mahdollinen, sen mä tiedän. Mutta nyt on mun tarina käyty läpi, joten mä voisin vähän puhua tästä niin kuin Villilän elokuva TV-alasta, koska se ei oo semmonen, mitä olisi esitelty. Et Opo ei oo esitellyt sitä. Ainakaan ollaan puhuttu noitten meidän luokkalaisten kanssa, niin se on vähän semmonen, en mä tiedä, siitä ei vaan puhuta. Se ei oo semmonen niin kuin olennainen, mihin porukka hakee. Raksasähköauto tyylillä menee ammattikoulu. Mut sit on elokuva TV-ala, niin on todella hienoa. Eli meillä on vähän semmoinen sekasakki, että me ei valmistuta oikeastaan. Ei me valmistuta siihen samaan, että meistä tulisi joku tietty, vaan me vähän suuntaudutaan kukin eri tavalla. Ja mä suuntaudun editointiin, sit voi suuntautua ääniin, äänimieheksi, grippiin, valoon, kuvaajaksi, käsikirjoituspuolelle ja ohjaajaksi, tuottajaksi, mitä kaikkea. Siellä on monta eri, mihin voi valmistua ja suuntautua, niin todellakin sun ei tarvitse tietää edes, mihin sä haluat, että mitä sä haluat tehdä, mutta sä voit hakea silti, koska kyllä se 2-3 vuotta, mitä opinnot kestää, niin sä kerkeet sen aikana päättää ihan hyvin, mihin sä haluat suuntautua. Ja se on oikeastaan parempi, että menee aluksi vähän avoimin mieliin ja katsoa, mikä on oikeasti se oma juttu. Ettei käy niin, että suuntautuu johonkin ja sitten toteutat, että hetkinen, mua olisikin kiinnostanut toi enemmän. Mutta toisaalta, jos sä tiedät, että sä oot valmistut tohon, niin sit vaan valitte kurssit sen mukaan ja valmistut sinne. Se on yksinkertaista. Ja en mä sano mitään muuta kuin, että jos sua ihan oikeesti kiinnostaa, niin kannattaa vähän penkoa sitä omaa juttua. Jos sä tykkäät tehdä videoita ja tällaista, niin voi olla, että hyvinkin, että elokuva TV on se sun juttu. Voi olla, että se ei ole sun juttu, mutta kannattaa ainakin yrittää, jos sulla on mielenkiintoa laulua, koska porukkaa tarvitaan. Kuka tekee ohjelmat, joita katsotaan televisiosta? Niin, sitä sopii miettiä. Ei vaiskaan. Oikeesti, jos sua kiinnostaa, niin sen kun spennot enemmän. Mutta mä voin antaa pari syytä, miksi hakee Villille. On olemassa kaikki muuta, on olemassa Turussa on joku meistä, mikä on samaa alaa ja sitten on Forssassa just on ja kaikkialla on siellä on muutama muukin. Miksi nimenomaan Villillä? Ihan niin kuin ykkösjuttu Villillässä on kalusto, koska meillä on studio siinä samassa, niin meidän kalustokin on sen mukainen, että kamerat on sitä luokkaa, että vähän päältä kylmäisiä silleen. Kun välillä siellä on niiden isompien kameroiden kanssa touhumassa ja silleen. Mut kalusto on todella hyvä ja sitä niinku, että harvoin tulee se tilanne, koulusta loppuisi kalusto kesken. Ja et kun on studio ja koulu siinä samassa paketissa, niin se niinku antaa niin paljon lisää ovia. Sekä Villillä nimenä, niinku, että tulee asiakastöitä ja kaikkia tämmöisiä. Sulla on mahdollisuuksia mennä jo koulussa. Niin kuin koulun nimen alla päästä eteenpäin ja luoda suhteita, että sulla on todella hyvät mahdollisuudet.
yksi juttu, mikä pitää todellakin mainita, on vielä yhteisenkin ja niin kuin se porukka, mikä siellä on. Se jaksaa painaa töitä ja se ei tuomitse ketään. Se ei vaan niin kuin, se on semmoinen yksi iso porukka, mikä vaan tekee. Jotain pitää tehdä, niin se on siinä kohtaa jo tehty. Että jos sä koet haluavas kuulla tämmöiseen porukkaan, niin ehdottomasti pistä sieltä yhteishausta se Sataidu, Nakkila, Elokuva TV-ala. Tai jos sua kiinnostaa joku muu, niin ihmeessä sinne. Älä mene sen lauman mukana, sun kavereitten mukana. Kavereet saat uusia siinä mielessä. Ja sä voit pitää yhteyttä sun vanhoihin kavereihin. Mutta sä voit itse rakentaa, vain sä itse rakennat sun oman tulevaisuuden. Ja haet sinne, mihin sä itse haluat. Tuli paljon kliseistä asiaa tälläkin videolla, mutta mä en näe siinä mitään moitettavaa, koska on asioita, että helposti hakee sinne kavereiden kanssa samaa mestaa, mutta todellakin kannattaa hakea ihan sinne, minne itse lystää. Mä itse hain tohon kouluun ihan yksin, mun kukaan kaveri ei tullut lähimaillekaan, joten mä selvisin, niin todellakin te selviitte kanssa. Nähdään ensi videossa, mä koitan pitää tätä videotahtia yllä, ja se olisi näiltä näkyviltä, että moro!